Mä lähden tos tonne lakolle. Mitä? Ryhdyt lakkoon? Joo, vaikka. Moikka! Kaikki hyvin? Aikamoni mätkä oli. Nyt päästä ratkomaan vähän ongelmia ja pulmia. Nyt tiedätkö, kun niitä on ollut aika paljon ongelmia ja pulmia. Uusi Tomb Raideri. Ahaa. Tää on nyt tullut boksille ja Okay. Päästä tähän pelailemaan. Tomb Raider, siis siinä ryöstellään hautoja. Joo. Mä en ole niitä ryöstellytkään peleissä koskaan. Niin joo. Mennään ryöstelemään. Yes. Mä en oo itekään ihan oikeesti tätä pelannut. Ihan oikeesti. En yhtään. No, anna kun isäs näyttää. No en mä sun isä. Mut niin, totta. Et sä oikeesti oo. En. Ainakaan ei oo kerrottu sitten. Jos sun lysti on niin kätes yhteen lyö. Yes. Combat difficulty. Otetaanko toi Adventure? Onko se helpoin? Joo, sä oot joo, otetaan vähän semmonen seikkailija. Ne on nyt jossain missä on lunta. Suomessa? Ei oo. Eikä? Lapissa. Suomea sekin, niin. Käsittääkseni. Ei kun niin muuten onkin. Pitänyt käydä maantiedon tunnilla enemmän. The lost city's up there, somewhere. Okei, ne yrittää päästä vuorille näköjään. Ilman pipoa mietit tuolla. Niin se äijä oli. Joo, se äijä oli ilman pipoa. Oli sillä ainakin tuuhea tukka, että en tiedä miten se toimii tuolla. Hyvin, karvalakkina. Jep. Vai se yhä kato, karvalakki, se, kyllä se lämmittää pakkasella. It's amazing. It's amazing. Toi varmaan. Tää Lara on ihan jäässä, mutta toi jäbä vaan painaa siellä niin. Ilman pipoa. No niin, nyt sun pitää varmaan liikkua. Sillä niin liikkuu. Älä tipu sinne. Oi. Nyt saa olla varovainen varmaan. Mutta jos joku pystyy ilman pipoa tuolla menee. Kyllä. Kyllä säkin pystyt suoraan käymään. Ei itse viekö. Mitä hän ottanut, kun se kävelee tolleen? No kyllä hän sitä vähän rohkaisella varmaan lämmiket, tarvii. Lämmikettä. Niin. Eikö se juokse mistä? Mä en tiedä. Tuolla meni ei, reunalle. Ei varmaan tolla kädellä pysty juokseen. Ko! Oho! X! Ouh! Sä kerkesit vielä! Noniin. Tässä saa olla nopee. Pitää päästä tuohon toiselle kielekkeelle. Okei. Noin. Hyvä. Climbable walls. Niin toi on siis kiitettävä. Okei, eli siitä, joo, siitä jäätä pitkin pystyy kiipeä. Kyllä tää tähän mennessä sujuu mulla paremmin kuin halo. No nyt sun pitää hypätä tuonne. Hyppää. X. Boom! Teinkö mä ton? Joo, sä teet ton ihan ite. Sillä on muuten kylmä. Oh. Miks tuolla toisella ei ole yhtään kylmä? Se on ottanut enemmän sitä lämmikettä. Slower, eli tuohon menee hirveä vauhti. Kato, ai! Toi! Oh! Tää on hieno. Sä oot oppinut aika hyvin jo. Tää on hieno. Mulla on tullut vähän näppituntumaan näihin, mutta niin mä nyt menen. Oikealle päin nähtävästi. Edelle. Joo. Okei. Okay. Ei oikealle. Oi. Noniin. Sit mä veikkaan, että tulee aikamoinen hyppy. Tonne noin. Tonne oikealle pitää hypätä. Aata painamalla ja sitten X. X. X on. Ei! Ei! Onneksi tässä saa samassa kohta. Onko me sama kohta? Ihan samassa kohta. Eli A-ta painelmaa ja sitten X-ää. Ja vielä X-ää. Ylöspäin vaan. Ja X-ää. Okei. Out. Tää on kunnon sankari tää pipoja. Mitäs nyt tehdään? Okei, sun pitää varmaan heiluttaa sitä köyttä sillä ees taas. Ja olisiko se nyt X? Ei vielä. Okei. Ei. Aha, okei, nyt äkkiä ylös. Onpa hieno. Okei, nyt juokse, niin menee. Juokse, sinne vaan. Sinne vaan. Sinne vaan, sillä mummo lumessa. Joo, nimenomaan. Anna mahdollinen kokeilla. Kokeilla tän hypyksi. Muu! Pitääkö mä mennä siihen? Minä meidän pitää hypätä? Se sano suojaa jonnekin. Tässä näköjään saa ootella ees. Ja nyt millä se nappaa kiinni siinä? Aalla. Aalla hypätään ja aalla napataan kiinni. Ui! Just näin. Ja sit ollaan varmaan turvas. Mitä? X. Ei mitään hätää. Oi joo, sieltä tulee jo! Hyppää! Hyvä. Ja nyt sun pitää hypätä tonne jäätikköön, tonne oikealle, painaa X sitten. Ja nyt X. Hyvä. Ja ylös. Oi. Hyppää, alla.
Aalla hyppäät ja aalla takin! What happened? Nyt! Oi, vielä! Oi! Come on, vielä ehtii, vielä ehtii, tuolla jäätä! Joo, jää, X! X! Okei. Mitäköhän sille kävi? Ei mitään, se on siinä seinämässä kiinni, kato lunta mennyt. Ei tainu olla. Kaksi viikkoa aikaisemmin. Mitäs nyt, miksi se näin meni? Varmaan alustetaan sitä tarinaa, että miksi ne on siellä. Moi. Joku sun tuttu vai? Sama mun ikätovereita. Eikö mä ajattelin, vaikka sä mahdollistit silleen, että... No kun se oli tämmöisessä asennus. Mikä toi on? En tiedä, mutta sinne vaan. Sinne vaan. En mene. Joo. Onks tosi örkkejä tässä pelissä? Ei. Täällä on ainakin villi eläimiä, mitä mä tiedän. Okei. Wow! No niin! It's amazing. Ui! Jaaa! Okei. Ei, miksi mä hyppäsin? Apua. Mitä? Sitten vielä sit hyppyä sinne. Meni sisun kaulaan. Täällä on vain pelottavaa kamaa. Niin jo. Tuonne en kyllä ite. Täällä on muuten joku ylläri. Nyt kato, sammuu toi. Come on. Perhana! Ai saa. Mä olin vähän innostunut mukaan tähän peliin. Ei oo totta. Ai. Vähän pelästy. Vähän pelästy. No, jatketaan tästä ensi kerralla. Joo, pitäis mun lähteä nyt. Oikeastaan ihan hyvä, että lähdet. Mun pitää kerätä kauppaa. Mun pitää hakea uusi lamppu tossa. Okei. Okay. No, mä menen sitten. Joo, okei. Okay. Hei, mut mä käyn Gigantin sitten, niin haluatko tulla mukaan hakemaan boksi? En mä ehdi. Moikka! Jaha, moi. Hei op, se on Lakko tässä, terve. Kiitos, että katsoit tämän videon ja kiitos mahtavasta palautteesta. Ja jos säkin haluat pelaa boksia, niin käy katsoa Gigantin Faija haluaa pelaa boksia -tarjoukset. Linkki löytyy tuolta videon kuvauksesta. Nähdään ensi videossa. Moro! Ai ai!